tonty taka. En mä ton nää ampuile. Asu! Mä menen tosta kyllä. Kaksi pois. En tiedä osuuko. Tossa linjassa. Musta kypärä. Tossa linjassa. Kypärä tänne. Ja. Hallin päädystä ammutaan tähän. Osu! Ready to go! Kontille menee aika paljon. Yksi pois. Perääntyy. Yksi pois. Ikkunahuoneesta punaisia. Hei! Hallin pääty, hallin pääty!
Laso! Mistä meidät se mennä? Joo. Kattokaa sauna. Ovi on lupa. Granaatti! Osu! Oli siellä. Hehehehe.